Mikko Tuukka. Ilmaisfestivaalin järjestämistä, koska tämä ei ole koskaan ilmasta. Kaikki hyvä pistetään kiertoon. Niitä kuvia liikkuu täällä esiintyjien päässä ja sitten niitä liikkuu tässä välimaastossa, yleisön ja esiintyjien välimaastossa ja sitten ne liikkuu teidän yleisön päässä ja sitten viette ne kuvat sinne kotiin ja kerrotte niistä eteenpäin, niistä kuvista kavereille, ja ne kaverit jatkaa näiden kuvien ja tunnelmien välittämistä. Se on tärkeää ja hienoa, että me ollaan täällä ja voidaan olla täällä. Mitä mun pitäisi sanoa? Tuolla tupakkapaikka-alue tuolla perällä, mekä sinne, mekä syömään tuolta tuota raakaruoka-osastoa. No niin. Jotkut ei pääse katoa takaa kuuluu, että bändi alkaa soittaa mitään syömään. Mutta jotain mun piti jotain vielä sanoa. Mitä mun piti sanoa? Tuolla leffatalleilla on näitä elokuvanäytöksiä. Jurtassa tai tuolla Bavingongissa tapahtuu ja Verdekin alkaa tuolla soittaa. Mutta tämä bändi, nyt tämä Pettus Ville Alavaama piti saada tänne paikalle ja tähän hetkeen juuri nyt. Tätä on odotettu, että tää saadaan tänne, tai heidät saadaan tänne. Ja nyt on sillillä semmoset housut. Että... pitemmittä puheitta mä pyydän lavalle Pettus Ville Alabama. Olkaa hyvä. Plektrat tonne käydä vielä semmosen hakemassa. Ammattilaista sieltä. Moi. Moi, mä oon Haapaskiainen. Mä oon alkoholista. Että tultais tutummiksi, niin mä esittelen tämän bändin ihan tässä ekaksi. Rummuissa Shanti Ratsutila. Toisessa kitarassa ja laulussa Alukobi Ratsutila. Bassassa Maharaja Ratsutila. Minä olen Miljan Ratsutila. Mama,
have to leave. My mama, I could not sleep. So my suitcase is full of rumors and my heart was made for break up here, rolling it down slow, rolling it up here, rolling it down slow, cause my suitcase is for runners and my heart was made for break up. Thank you.